Juhani Mäkelä Turun hankkijalta terve. Tonttu on häviksissä, mutta konekaupan ennakkokampanjat ovat nyt parhaimmillaan, joten vilkaistaanpa meidän Claas Arion 660 Sebis C-Matic First Class -kampanjakonetta. Koneessahan on 6-sylinterinen 6,8-litrainen moottori, joka on varustettu elektronisella moottorin ohjauksella ja tuottaa 205 hevosvoiman huipputehon. Vaihteistona on älykäs ja miellyttävä portaaton C-Matic, joka mahdollistaa kuljettajan mukaan optimoidun ajovoimasiirron ja helppokäyttöisyyden. Optimaalinen painojakauma, pitkä akseliväli ja kompaktit ulkomitat takaavat erinomaisen käyttömukavuuden niin maatilan kuin urakointikäytössäkin. Hydrauliikan tuotto on 150 litraa ja sähköinen keskilohko joystick-hallinnalla kuuluu kampanjapakettiin. Myös automaattiohjaus Semistonni 200 kuuluu vakiovarusteisiin. Eikä kuljettajaakaan ole unohdettu. Ohjaamon nelipistejousitus ja kuljettajan premium-paketti kuuluvat kampanjan hintaan ja takaavat viihtyvyyden pitkinäkin päivinä. Tule tutustumaan, koeajamaan ja toteamaan premium-tason ajokokemus itse.